Moi, mä oon Kurttilan Jukka. Petri Pesonen, moi. Yhdessä omistetaan Finlaysonia. Ootteko te ikinä kuullut digitaalisista pussilakanoista? Ei. Hyvä, nyt kuullaan. Ei mekään ennen oltu. Me lähdettekö miettimään asiaa siitä näkökulmasta, että jos mietit kodin tekstiille, että niissä on tapahtunut oikein mitään uudistuksia 51 vuoteen. Silloin on keksitty pussilakana. Me sitten päätettiin yhdistää digitaalisuus kodin tekstiileihin. Se kuulostaa tosi mielenkiintoiselta, että miten ne kaksi voi yhdistää. Niin kato, me ollaan tehty tämmönen kuin Finlayson Plus. Joo. Ja täällä on kamera, mikä pannaan päälle. Ja sit sä kameran kanssa, niin sä haet tästä sen sisällön esiin. Et haet sieltä, niin sitten pitäisi olla musta logo jostain kohtaa. Sieltä näkyykin. Niin klikkaa, painappa sitä. Noin. Ja sen jälkeen sä pystyt lukemaan Muumit Rivieralla sarjakuvaa 3 eri kielellä. Suomeksi, ruotsiksi tai englanniksi. 80 sivua. Okei. Muumisarjakuva. Joo. Ajattele, pussilakana kertoo iltasatu. No onko mitään koskettavampaa? Sitten pitäisi löytää tästä Ainivaarin kauniista puutarhakuosista vielä sisältö. Ja sieltähän löytyikin heti. Klikatkaapa siitä taas. Niin siellä on Martat kertoo rauhoittavia ruokareseptejä, sellaisia, joita on hyvä syödä illalla, että saa unen päästä kiinni. Sitten yritäpä siitä Laru-nimisestä kuosista vielä katsoa, mitä sä sieltä löydät. Sieltä tulee rauhoittavia ääniä, jotka helpottaa nukahtamista. Mikä se on? Se on metsän ääniä ja Peippo laulaa siinä. Peippo. Mutta sieltä löytyy sateen ropinaa, sieltä löytyy metsän lintujen laulua ja sitten löytyy kolmas ääni, on semmoinen meren kohina löytyy. Tää on kyllä hieno. Aika huikeeta. Nyt on pakko sanoa kyllä, että ei pöllömpi. No miltä tämä meidän hassu uudistus tuntui sun No ei ollenkaan hassulta. No tää on, täytyy sanoa, että aika uutta kyllä on. En olisi osannut kuvitella. Todella kiva. Mä erikoisesti pidin tuosta reseptijutusta. Mun mielestä on tosi makea idea. Niin ihan.